Maailman ensimmäinen jouluyö. Keisari Augustus määräsi, että jokaisen oli mentävä syntymäkaupunkiinsa. Siellä kaikkien nimet merkittiin kirjoihin veronmaksua varten. Myös Maria ja Joosef noudattivat käskyä. He lähtivät kotoaan Nasaretista Betlehemin kaupunkiin. Matka oli pitkä ja hankala, varsinkin Marialle, joka oli raskaana. Marian synnyttämisen aika oli lähellä. Betlehemissä oli paljon ihmisiä. Maria ja Joosef eivät mahtuneet majataloon. Heidän oli yövyttävä tallissa. Maria synnytti tallissa lapsen. Lapsi oli poika ja hänelle annettiin nimi Jeesus. Oli yö. Paimenet vartioivat niityllä lampaita. Äkkiä paimenten eteen ilmestyi enkeli. Enkeli sanoi, älkää pelätkö, minulla on iloinen uutinen. Jeesus, ihmisten auttaja ja Jumalan poika, on syntynyt. Menkää katsomaan häntä. Paimenet lähtivät heti Jeesuksen luo. He löysivät tallin, jossa Jeesuslapsi nukkui. Paimenet kumarsivat hartaina. He olivat iloisia. Paimenet kertoivat kaikille, että Jeesus, ihmisten auttaja ja Jumalan poika, oli syntynyt. Yön tähdet loistivat kirkkaina. Maria istui ja kuunteli yön ääniä. Maria oli hämmästynyt. Hänen poikaansa tervehdittiin kuin kuningasta. Kaikki tämä tapahtui maailman ensimmäisenä jouluyönä.